Kolmoset oli koko ajan auki. Pystyykö tekemään jotain muutosta siihen? Davenport vastaan Davenport, eli Naomi vastaan Eerikka ja siitä... Nyt vaan, että kumpi sen ketsuppipullona avaa. Nyt siellä on 2 Davenportia korinalla ja tällä kertaa pidemmän korren vie Naomi. Noponen tuo pallon äkkiä. Hyökkäyksistä, mitkä on vähän huonosta niin kuin hyökkäyksen toteutuksesta tullee. Ja nyt on Davenport hienosti haistamassa sen syötön, mutta niin tekee myös Kuisma sitten. No. 13-6 tällä hetkellä tilanne, kun Davenport purjehtii kohti korjaajaa ja loppuun asti ja nostaa pallon 2 pisteen arvoisesti. 15-6. Ja sitten ottelu jatkuu. Kyllä, siellä suunnitelma käytiin aikalisän aikana, mutta ei. Ei Tönplunsa. Uusimäki saa pidettyä pallon, vaikka vähän kolariakin tapahtuu. Sandvik ajaa, ei saa palloa sisään Davenportin. Hieno torjunta siihen ja hän tuo pallon. Taponen ja Kujala on hopea märskyn viisikko. Ja Sandvik yrittää kolmosta, sen Davenport peittää hienosti ja lähtee saman tien karkuun.